Niin, voisiko tää olla joku... Wild Reel 2 olisi aika ihana. Miten olis? Eikös meillä ole muuten tämä Lucky Number midi? Noni, näin vaan. Tämähän muuten voi maksaa ihan mukavastikin. Meillähän ei oo käynyt tässä kuinkaan tällä hetkellä. Me päästään starttiin niinku heittämällä. Ai niin, meni vähän ylitte startista varmaan. Tosiaan. Meillä on 4 spinniä aikaa. Aivan, limarahaa vähän sieltä. Tää on muuten yli. Tää ei muuten ollut huono spinni. Aivan. Aivan. Ihan hyvä niin 3 skaaterin poonari. Olisiko siihen mitään premikkaa vielä löytyisi? Pari ampparia. Tietysti kolmos riili Wild Reelikin voitaisiin ottaa. Sekin olisi aika ihana. Jos Harkku tulisi vaikka jo kolmos Wild Reeliksi. Ei se enää uskaltanut. No kyllähän me tämmönen otetaan. Ja semmonen 3 skatteria.